Niin, jatketaan taas Final Fantasy 7. Tästä. Tuossa tulee juoksi, joo. Ja taistelu heti alkuun. Sitä me hetki, kun jatkettu taas viimeksi näitä Let's Playtä. Ei, joo. Tosiaan, mulla tossa about viikko pari sitten hajos, no jo osittain hajos tää mun headset, että jaa, okei, okei. Tää oli uutta. Tässä tuo tosta pois. Mä en vieläkään jaksanut laittaa näitä asetuksia kuntoon. Tai sitten näitä ääniasetuksia. Ei saa niin väliä. Tosiaan, jos miten tätä sanois? Ainoastaan silloin, kun tää mun vasemmanpuolimainen kuuluke tosiaan ei anna ääntä välillä. Tätä johtuu tässä pyörittelemään sille rasittavasti, että saa sen äänen kuulumaan siinä. Ja tosiaan mä sain semmoisen vinkin, että kannattaa käyttää tosiaan crosslashia. Braveria ei kannata käyttää ollenkaan, että se on kulma. Niin surke, että se ei tuu koskaan tekemään suurin piirtein minkälaista damage. Tai tyyli ainakaan yhtä paljon kuin toi crosslash. Joten käytän sitä sitten. Ja. Joo, tosiaan se tuli uutena asiana, että jos pionilla on kuollut ja se tapetaan, niin sehän on määritellyt, että se täytyy hyökätä siihen, niin se käy tosiaan hyökkäämässä siihen kohteen ja ohi. Se oli uutena. Vaikka rikasessa tosiaan, jos se vihollinen kuolee, niin se hyökkää sitten seuraavan first targetin kimppuun. Ainoastaan pitää draavata joltain siltä oikealta targetilta, niin miksi tää nyt suostu? Jaa, se on vissiin tuolla alla. Tässä pääsee pois. Onko mä tälläkin kertaa taas vitun kauan jumissa tässä kohtaa? Okei, tässä kohtaa. Joo, okei. Makes sense. Täällä. Tota noin. Mä nyt ajattelin, että jos tällä kertaa jatketaan tätä niin pitkälle, että päästään vihdoin ja viimein sinne kauan odotetulle maailmankartalle. Vaikka rikasissa ei tullut edes yhtään taistelua ennen kuin pääs maailmankartalle, joten tää on hyvin paljon erilainen peli kuin kassi, mutta ei saa niin väliä. Kasti ilmassa sille, jos onnistuu tässä. Ei. Se vissiin vaatii
vaatii tän attribuuttia enemmän. Tosiaan tosta, että välillä kun mä en itse kuule tuota Pasemon puolemasta kuulukotta ollenkaan, niin se ei pitäisi teihin vaikuttaa ollenkaan, että Frapsin pitäisi luultavasti nauttaa tätä stereona, vaikka se ei mulle kuuluiskaan. Toikas, miten mä pääsen tuonne toiselle puolelle? Tää peli ei ole tästä. Noniin. Pääsikö tonne? Okei, mitäs tästä ylös? Sinänsä arvostaa, että nää kuulokkeet on nyt paskana, koska nää ei oo ollu mulla kuvassa 2 vuotta ja nää on suht kalliit nää kuulokkeet ja vasta mielestä ihan suht hyvätkin. Nyt se menee lyömään ohje tuossa, ai mä hyökännyt kaikilla vielä. Mitä helvettiä? Ja siis ne niinku muuttuu tuolla tavallaan näkymättömäksi välillä. Ja nyt se nyt vasta kuolee, okei. Aivan. Elikkä joo. Ne ei kuollutkaan, sitten lyödään ohi, vaan muuttuu vaan näkymättömäksi. Sitten sen takia menee ohi. Aivan, okei. Koita stiilata tuolta. No vittu. Menee ohi. Tulehan takas. Vähän ennakoida. No vittu. No ei nyt saatana oikeesti, come on. Nyt kädetti. Tiedätkö se menee ohi? Tai ei onnistu. Jos nyt vaan kuolisit. Härsyttäviä vihollisia. Kun nyt stiil. Ja totta kai taas nää menee lyömään ohi. Joo, nyt mä vaan tapaan sen. Kiitos. Pitäis ehkä hillata näitä hahmoja, mutta en mä jotain viittiä. Sille ei mitään. Olis kyllä mukava pelata tätä 3D:nä. Koska mä en tosiaan erota, että mikä on niinku yläpaikka ja mikä on alapaikka ja mistä pääsee alta ja mistä pääsee ylhäältä. Nää nuolet kyllä auttaa kyllä huomattavasti, että mistä tää Cloudi menee ja mistä pääsee minnekin. Ei tarvitse sinänsä pyöriä missään. Turhaan ainakaan. Tuolla oli aisi. Tällä oli kuure, joo. Tää itteemme. Mä muistin sanoa, kun mä viime kerralla tosiaan sitä, mutta tässä tällä se crosslassi tuohon. Se vaikka kuolis siitä. Kyllä. Mä en tosiaan muista yhtä näistä tipeistä, mitä nyt te sanoitte, että mun sanoista, että jostain metsästä piti mennä hakemaan yksi hahmo ja mitähän muuta en muista. Mutta tosiaan ne ei oo vielä. Sepä se oli hyvin piilossa siinä. Pikkusen huomasin jotain vaan, niin tiiä vaikka kattomassa, olisiko se. Mutta olihan se. Mutta joo, sit kun niiden aika tulee, niin ilmoittelkaa sitten mulle siitä, että kannattaa mennä käymään tuolla, että ennen kuin menet tekemään tuota, niin et missaa tyyli vaikka jotain tärkeää hahmoa. Jep. Ares oli tosiaan määritelty hyökkäämään sitä kuollutta vihollista, mutta sitten se päätti mennä hyökkäämään tuota
uutta targettia. Linkin väärässä. No ei sillä väliä. Hyvä näin. Mutta joo. Katso nyt itse milloin sinne maailmankarrelle pääse. En usko, että siihen menee enää kovin kauan. Jaha. Eetteriä. Oli piilossa. Tai sitä ei näkynyt ollenkaan, kävin vaan katsomassa, että siinä on joku juttu, niin mennään käymään usettamassa sitä. Ja näitä taisteluita tulee ihan liikaa. Pidän tuolla tohon, koska ei siihen vittu! Koska se menee piiloon. Airas vitun petturi. No niin siihen, koska se menee kuitenkin taas piiloon. Vaikka hyökätään tuon kimppuun. Draini. Jep, se hiilautui siitä. Tää on crosslassi vaikka tuohon. Kuitenkin tänä aikana menee piilo. Vittu! No ei, ei mennä. Hyökätään tuohon. Tois on muuten, että... Jep, nää tekee paljon vähemmän damagea kuin tää Cloudi, mutta... Tää on kyllä mä sitä viime kerrallakin huomata. Tai siis kattoo, mutta... Ei sillä niin väliä. Huomaako se on damagea? Ei sillä niin väliä. Okei, vittu. Nyt vaan pinaa tän Cloudilla, että tuossa vielä näkyy hyvin. Come on. Come on. I'm not gonna hurt ya. Joku aina vittu kun... Vittu. Turha odottelin, koska peli pysähtyi tosiaan, kun mä valitsin targettia. Uskon tällä mitään. Tuolta pääsee jonnekin ja tuossakin pääsee jonnekin. Katsotaan. Okei, okay, tuolla on tota... Uskon toi potioni. Mitä vittu sä sinne menit? Okei, okay, hyvä. Ei ollut jatkopaikka siellä. Hai potioni. Kyllä, kiitos. Ja tosiaan, ei ole vielä päässyt maailman kartallekaan, ja tässä on tullut, mitä, kaksi bossia jo. Niin tuolta he päässyt minnekään. Vittu kun pitää pyöriä, niin tulee taisteluita. Näitä taas. Aariksen limit break on tullut. Mitä helvettiä. No, ihan sama. Tuo Aareksen tuo... Limitti taas hiilata, niin... Saastellaan sitä... Limittiä, niin... Eikö vittu täällä on mä käynyt? Perkele. Mä en tosiaan tykkää tehdä let's playtä tommosista. Tämmöstä... Joo, kiitos. Healing Wind. Peleissä, mitkä tosiaan... Tai tämmöset pelit ei oo vaan niinku hyvä tehdä blind let's playtä. Vaikka rikasi on omassa mielestäni yksi mun parhaimmista let's playissa, koska se on tosiaan... Tämmönen... Ei kun vittu. Roleplaying... No vittu, RPG-peli, niin. Siinä kun mä tiesin vaan suurin piirtein kaiken, niin... Se oli mukava pilatakin.
tosi kun tässä mä en tiedä tästä pelistä yhtään mitään, niin siinä on se vähän rasittavaa, mutta jos te kestätte, niin minäkin kestän pelata tätä. Pelotus on kyllä hyvän tavan voittaa nää. Mistä nää hyökkää nähden aina kärryn, niin minä aina piilo sen puurun perään ja etes sitten mitään ei hyökkää tai mitään, niin ei pysty melkein häviämäänkään. Mä en ihan tullu level upia. Mutta missä mä pääsen? Minnekään. Mutta tuntuu, että mun täytyisi niinku yrittää päästä tuolla junalla liikkeelle jonnekin. Tässä noin muut junat niinku saada pois tieltä tai jotain, mutta mutta kun yksi juna, niin se ei ole raitella ollenkaan. Niin paljon helpompaa, jos nyt tuli sieltä se level 14 ja numero 13 ei häiritse meitä enää. Tai mua ainakaan. Tämä ei ole raitella enää ollut. Tai siis ei ole ollenkaan. Missä ne ei näyttää? Missä sitä pystyy interaktaamaan tai mitään, mutta hetkinen. Tuolla ovi auki. No niin, joo, tällä tietenkin. Olipas siinä puzzleja kerraksi. Pääsinkö minä? Itse asiassa no on vähän tosiaan semmosia, että no näissä on nää tekstuurit paremmat. Okei, sillä ei pääse mihinkään. Tosiaan tämän junan tekstuurit on paljon paremmat kuin ton, mikä tossa oikealla puolella on. Tää oikean puolella maassa ei pysty selvästikään liikuttamaan, mutta sieltä mitä me just äsken liikutettiin, niin sitä pystyy liikuttamaan. Jaha, se meni ohi. Sain tuohon. Koska tuo menee piiloon ja tuo tekee ikävästi damage, niin hyökätään tuohon ja hyökätään tuohonkin. Sieltä nää vaikka piilossa ja ei no okei, se osuu. Hyvä, hyvä. Otetaan tuo tuosta pois. Nyt otetaan tuosta eroja. Cloudi saa hyökätä tuohon. En kiitos. Tää alkaa luonnistumaan jo. Eikä siis ollut näin kryptisiä taisteluita. Ah niin, eihän kaikki kuulukaan vielä. Aloin just jo venyttelemään tästä, että oi kyllä mä voitin taas. Mullekin on täällä omassa studiossani voiton tanssini. Mitähän? Eihän tuolla ollut mitta. Tää ei oo enää mitään. Tähän mä hyödyn siitä, että mä niinku liikuttelin näitä junia. Kyllä mä liikutan muita. Okei. Siitä ei taida olla mitään hyötyä. Tässä on itse asiassa vihreät noin ulkoreunat, niin sitä saattaa pystyä interaktaamaan, mutta tuskinpa. Tolla. Mikäköhän oli se tosta? R1 ja L1. Okei,
olisi ihan hauska, jos tässäkin pelissä olisi samalla tavalla pystynyt tekemään kritiikaalia tuolla Cloudilla, vaikka niinku Final Fantasy 8:ssa pystyisi tekemään Squallilla. Mutta joo, nyt tämä näin. Sitä pystyy integroittamaan. Ei pysty, ei. Tuolta mä tosiaan tulin. Täällä ei oo mitään. Täällä on lähdössä se yksi eetteri. Tässä oli sitä... Ja kuuliko sitä tässä se eetteri? Niin tuolla oli se potion, niin tässä oli eetteri piilossa. Mitä mun pitää enää tehdä? Tuokaa liiku tosta mihinkä. Tossa tuossa... Tuo mikä se... Jaha, mikäs vittu tämä on? Cloudless Silence. No... Jos tarvii käyttää hiilinkiä, niin... Mun on laser. Täytyy vetää sille sitten... Yksi... Mikähän se oli, en mä muista. Ekoscreeni. Teko ärsyttää taas tullut Striking Staffi. No niin. Hyvä. Se menee varmaan tolle AR-ikselle. Sitten kun ärsyttää tää... Välillä... Se eniten häiritsee se, että... Kun tää mun... vasemmanpuolimainen kuuloke niinku alkaa... Niinku... niinku silleen särisimään pikkusen. Se niinku ihan nopeasti vaan niinku menee pois päältä, että tulee se kas päälle, niin se on ärsyttävää. Sitten välillä se, että kun se menee pois päältä vaan hetken aikaa pois päältä, sitten tulee takaisin ja menee pois päältä. Se on hyvä, jos se niinku... Ois vaikka koko... menis kokonaan rikki, että sitten se niinku... Sitten sitä pystyis kuulemaan ollenkaan enää, niin... Ei tarvitse siitäkään välittää. Nyt mä aloitan tälle mun... johdolle semmosen hyvä asenno, että kuuluu oikeastaan jatkuvasti tuo... Vasen kuuluke. Sekin tosi vaihtelee, että välillä se vaikka olisikin tässä samassa asennossa, niin sitten siltikään ei kuule, se joutuu kääntämään se ihan ihme asento. Tai joo, tota... Keskitytään tähän peliin nyt. Mithril Rodi. Striking Staffi. Joo, kyllä kiitos. Kun ääni vittu, ääni näykään susta. Tuo on hyvä. Booster Swordia pysty vaihtamaan. Joo. Mutta mitä vittu mun pitää tehdä oikeesti? Kyllä tuonne tuolle puolelle muuten enää pääse ees. Vai pääseekö täältä? Ei pääse, ei. Tosiaan tää mun kuulokin on tainnut mennä rikki siitä, kun mä oon joskus suutus päässäni aina kun tullut turpaa jostain pelistä, niin ottanut nää kuulokit vaan pois päässä ja heittänyt tähän pöydälle ja mennyt tuon paikille, niin onpas toi staffi muuten hieno. Siitähän se on varmaan rikki menny. Luitko se oikein? Ja tosiaan, siinä oli vissi se viimeinen silaus sille mun kuulokkeelle tosiaan, että lopetetaan toimintansa, kun tota Ramin korvan taustaa, niin sitten huomasin, että jaha, tota vasemmassa kuulokkeessa ei kuulu mitään. Käytin vähän johtoon ja taas kuulin ja siitä mä sitten huomasinkin se. Mitä vittu mun pitää tehdä? Tää liikuttaa se vaan takas tähän samaan kohtaan. Se jo äsken olikin. Etös. Mitä vittua? Tämä vihaan pusleja. Mä yhtään pusle ihmisiä. Erityisesti sitten kun tämmössä peleissä niinku... Tai niinku tässä kasissa kun seiskassa tota... No kasissa ja seiskassakin. Että kun pyörii tarpeeksi paikallaan, niin... Tulee aina niitä vitun taisteluita. Tässä yhtään niin ongelmallinen
pelissä, jota... Itse asiassa, pysyköhän se tekemään silleen, että mitä vähemmän tulla HP:tä, niin... Sen paremmin... No vittu. Sen paremmin pystyy stiilaamaan. Mä hyökkään nyt näillä. Mä hyökkään tällä ton kimppuun. Ja vaikka Cloud... Ei ku... Vittu. No, se meni sinne. Sitten taas stiilata tälle nytte. Kunnon stiil. No ihan sama. Nyt ei tästä vielä kuolla, niin... Kuitetaan. Okei, nyt saa eetriä. Tosiaan taitaa olla siinä, että... Minä se ei kuollut vielä. Joo. Tosiaan, jos tää nyt on yhtään samanlainen peli kuin kasi on, niin... Niin, yhden kerran... Sen jälkeen, kun on stiilannut, niin ei pysty enää stiilaamaan uudestaan. Sanoo vaan, että has nothing. En tosiaan tiedä. Hyvin, hyvin varmaan on näin. Koitetaan nyt vaan usettaa kaikkea, mitä täällä on. Se ei täällä tosiaan täällä mitään muuta nyt olla. Pitäisikö yrittää niinku tätä tehdä, tälle tehdä jotain? Tai kun mun oikeastaan vaan lähteä pois täältä? Mä taas sut alkaa ärsytämään. Toivottavasti tässä pelissä on jotain semmoista niinku... vittu. Tässä en näkönyt tuota. Toivottavasti tässä pelissä on... semmonen liike kuin tota... tai joku skilli tai vastaava, että... Enknown, niinku kasissa oli. Ei tuttu näitä random encountereita ollenkaan. Claudio alkaa nyt olemaan aika low hela. Kuta stiilas sitä? No vittu. Tule tänne. Kuta siihen? No vittu. Se olikin niin heikko. Keltasilla oli. Mikähän toi gravipuoli muuten on? Vois pilastu. Arangee. Jaa, patli. Onko tässä on tälleen alaspäin? Ei pysty panemaan oikealle päin. Jos Demi against one opponent. Okei. Demi on tosiaan... Liike, joka vie... Muistakseni niin tota... Kolmonneksen tota sen hetkestä maksimi HP:sta. Joku neljänneksen. Se taisi olla se. Enääkään ei ole tosiaan täällä mitään semmosia ollut, että näitä pystyisi liikuttamaan mihinkään suuntaan. Sen tulolla muuten noi tynnyrit. Ihan vasemmalla ylhäällä oli, niin... Voisko olla, että niistä olisi voinut saada jotain? No, en tiedä. Hetkinen, mä taidan muuten arvata, mitä oikeastaan ei saa väliä, koska... Tullut toiselle puolelle kyllä pääs jo aikaisemminkin, mutta... Kuoletaan. Pysykö tässä hyppäämään alas? Ei. Mitä vittua mä mun pitää... Okei, siitä kohta. Okei, joo. Ja aivan, nyt täytyy... No niin. Vittu, mitä rasittavia pusleja. Ja mä en tosiaan pusleja ystävä. Ja kaksi paikkaa mennä pystyy pääsemään. Mennäänkö mä eka tulla alemmalla? Hetkinen, Cloud blokkastui ja silti tota Tifa menetti HP:ta. Perkele. Tifa menetti, en mä huomannut. Sama homma, se kuitenkin, että se meni keltaiselle HP:lle äsken. No... Ahrikselle tulee varmaan toi... Limitbreakeri, kun toi... Cloudi kuolee.
tänne. Okei, se on sama paikka. Nyt kaksi eri nuolta. No joo, no, onhan tuossa välissä tuo. Tämä, että tässä ei pääse läpi, että onhan se sinänsä kaksi eri käytävää. Lässä juttelemaan tolle. I heard a rumor that the plate was going to fall. Crossing this station, I've worked at so many years. But I just can't bear to leave here. Leave here. Okei, jännä sana muuta. Tai sana yhdistelmä. Olisiko sulla mitään muuta sanottavaa? Ei. But I just can't bear to leave here. Ei toi kyllä on varmasti oikein sanottu. Leave here. Taistelu. He made it. The pillar standing. Wait, you hear something. Above us. Gunfire. Gunfire? Oikeastaan. Mä oon kyllä aina pitänyt tässä kappaleessa, mutta tämän pelin takia tää kappale ei kuulosta enää niin hyvältä. Tuolla on muuten vartti. Tuossa tää on toi Final Fantasy 8 se taistelukappale. Oho, sekin itsemurha. Itsemurha hyppy. He's dead. Niin 8 kappale ihan hyvä, mutta sitäkin mä oon tosiaan kuullut niin helvetesti, niin etsikään jaksa oikein enää iskeä. Vaikka Force Your Wear, Force Your Way on kyllä ihan hyvä kappale vieläkin. Wedge, are you alright? Kova tyyppi. Putoa parista metriä sinne elossa vielä. Cloud, you remembered my name. En muista. Parts up top. Help him. Help him. And Cloud, sorry I wasn't help up. Any help. I'm going up. Aeris. You look after Wedge. Aina tosiaan tosta Aeriksen nimestä. Sen pitäisi olla Aeris, mutta mäkin toivon ottaa pienen pätkän Final Fantasy 7 Kraiskoria. Siinä tosiaan sanotaan Sephirothin nimi. Niin se on tosiaan Sephiroth, eikä Sephiroth. Mutta tässä päätellen voi sanoa, että se Aeriskin lausuttaisi japaneksi sitten nimellä Aeris, eikä Aerith. Toisaalta ei sillä sinänsä niin suurta ääntämisen eroa ole, että huoletta mä kuulin vaan sen väärin, koska mä kuuntelin saman tosiaan kerran ja nopeasti vaan, niin teo kuitenkin, jatketaan. Aeris, do me a favor. I have a bar called Seventh Heaven in this neighborhood. Tosiaan täytyy yrittää pikkusen parantaa tätä mun lausumista. There's a little girl named Marlene there. Don't worry, I'll put her somewhere safe. It's dangerous here. Everyone get away from the pillar, quickly. Everyone get out of Sector 7. I'm not. Just save. Tää Cloud yhdessä. No niin, ihan hyvä, että en tosiaan näin kun tää musiikki tätä olisi hidastunut. FPS on se 50, mikä sen pitääkin sinänsä tässä ruudussa olla, mutta en tiiä. Tii on hyvä, että en hiilannu, koska nyt mä sain nää hopit täyteen. Nyt muistetaan pitää tuo backup save. Pistetään save tuohon. Onko sillä ei niin väliä, että tähän mä olin sanomassa. Jätkö näin? Miksi on siinä Cloud? So you don't care what happens to the planet. Nope, not interested. You haven't changed. Oh, forget it. Okei, katsotaan mitä toi toinen sitten on. No, come on. You're wounded. Thanks, Cloud. Don't worry about me.
Purse is fighting up there. Go help him. Sillä ei ole mitään väliä, mitä noille sanoo oikeastaan. Se pystyy joku aina ottamaan uudesta. Sinä se on typerä. Samat keskustelut puhumaan uudesta ja uudesta. Propeller. Se meni ohi. Kyllä sen pari kertaa ja... Au. Katsotaan, se onnistu. Onnistutaan stiilaamaan. Se on varmaan ihan low HP jo. Stiili ja sitten hyökkäys. Stolpotion. Jei! I'm getting a hang of... I'm getting a hang of this. No niin, joo. Tähän alkaa luonnostumaan suomeksi sanottuna. Kasissa toi Mugi mun ymmärtäkseni vähän nyt samanlainen skilli kuin tuo stiili, mutta sehän toimii tähän attackia sitten samalla tekee sen stiilin, niin se mun mielestä tulee tosiaan ihan randomilla. Ja siinä perustuu siihen onneen, kun sulla on lakkia, että miten se onnistuu sitten stiilaamaan sen. Tukitaan Cloudilla ja... Stiilata. Potinoita on hyvä määrä. Tässä on tosiaan selkeästi silleen, että mitä vähemmän vihollisella HP, niin se paremmin onnistuu se stiilaus. Tää musiikki alkaa oikeesti rasittamaan mua. Erityisesti, koska tää on 8-bittinen kappale, niin ei oikein iske korvaan hyvin. 16-bittisenä tää menee paremmin. Cloud, I'm glad I talk with you one last time. Is that so? Ha, cool, as usual, ex-soldier, always, I like that. In you. Katsotaan mitä sä sanois toista. Don't say last. That's alright. Because of our actions, many people died. This probably is our punishment. Come on. Okei, mä en itseasiassa tiedä. Chessi on tässä alussa tuntunut oikeastaan niinku päähahmolta, vaikka sitä nyt ei oikeastaan pelattukaan. Tässä ei ole koskaan tiimissä ollutkaan mukana, mutta... Aista tiiä, voihan se olla, että toi tosiaan kuolee. Jesse Wedge ja... nämä näin. Stiilataan. Okei, mä sanon tota... En tiiä. Sitä ei pysty muuten valitsemaan ollenkaan, kehenkä tuo Beat Rushin tekee. Beat Rush! Mutta joo. Nyt on tuokin tosta... pois. Stiilataan... On tosiaan... Tätä mä stiilasin jo, niin katsotaan, että pysykö stiilamaan sitä uudestaan. Nothing to steal, aivan, kyllä. Sehän on silleen. Ohi meni. Stolpotioni. Rossa se suohon. Katsotaan, jos vaikka onnistutaan pudottamaan tuo. Jep, onnistuttiin pudottamaan se ilmalennosto. Onks se nyt jää stiila, mutta... Stiili tekemättä, mutta ei se ole niin väliä. Eiköhän näitä propellityyppejä tuu vielä vastaan lisääkin, niin. Minkä se sai? Ei ihan ohi. Niin nopeasti pois. Limitti. Ja tosiaan mä voisin vaihtaa näiden tätä järjestystä, että Tifa menisi vaikka tähän keskelle, mutta olko nyt tuossa?
Check. Attackin opponent, attackin opponent. Mikä tää setti on? Chase break level, kyllä. Anna mä en tiedä, edelleenkään tiedä mikä tuo on, ja toi satana räiskintä alkaa häiritsemään mua. Tänne päin. Onks sulla itemiä? Ei. Parat, mitä sä oikein ammut? Siellä ei oo ketään. Partin vierestä tuli vihollista, mutta eipä se suostu auttamaan meitä. Se on niin kiireinen ampumaan kärpäsiä. Ja ohi tottakai. Saatko näkyy, että mä valitunut hyökkäyksen Cloudilla ensin? No, en tiiä. En kiinnittänyt niin paljon huomiota. Stiila tässä nopeeta. Kunnon Steel. No, vittu. Mikä sinä äsken tuli joku liike kuin Sword Rush? Perkele. Ei sitten. Oliko se Cloud liike vai? Aikaa se ollut. Se oli varmaan noiden liike. Nyt se kuolee. Musta tuntuu, että ihan kohta tulee bossi, joten pitäisikö hän ehkä hiilata. Potionaltakin on tullut sen verran, että... Okei, nyt se tosiaan hidastu. Oli FPS 45. Hurree. Oho, sehän niitä hyvillä täyteen. Eikä mun aikaan mene paljon paskaakaan. Putin nyt tosiaan... Aa, ne hilaskin 100. Mä muistin, että se on silloin 50. Tosin tässä olla oikeimmissa Fikerissa ja Fikeri 9, missä se hilaa 50. No en muista. Oliko sitten Finlandissa 8, että se hilas 201 Potionilla? No en muista ihan peliä. Ajattelin, on tullut kerätty ihan sopivasti. Eikä niitä tullut kertakaan käytettyä. Tifa Cloud, you game. Joo, me tultiin. Be careful, they are attacking from the helicopter. Helicopter. Better equip ourselves before they attack in full force. Press the menu button to access the menu. Press OK button when finished. Here they come. Joo, siellä on Reno kyydissä. Oliko se on Reno? En mä tiedä. Taitahan se ollut. You are too late. Once I push this button... That's all, folks. Mission accomplished. Damn! We have to disarm it. Cloud, parade, please. I can't have you do that. No one get in the way of Reno and the Turks. Mitä? Siis mitä hel... Mä en päässytkään käymään sillä... Siellä. Se on tommonen ihme tikku. Kaikilla on muuten saman verran. No ei saa, ei olekaan. Mä oon päässyt käymään siellä. Saadaan palikosta. Onks sieltä Tifa hyökkää? No. Vedetään tuolla boltti. 9. Au. Ei, Braveri Crosslessi. Mä en tajunnut toi, että alkoi oikeesti bukaamaan tai jotain.
No jos... Jos tää nyt vaikka... Vaikka kustasta jotain, niin... Voidaan käydä sille menu sitten uudestaan ja... Ai kun jaa, no nyt mä tajusin, että mikä toi pyra... Ai kun... Miks toi... Tifai hyökkä. Gladiko on nyt tossa pyramiidissä, niin... Sen takia ne ei hyökkä. Ja partilla ei mitään ekuipattuna, niin... En pysty tekemään asialle mitään. Electromag Rodi. It's time. Okei. Okay. Ei ollut paha. Niin tosiaan sitä menu-nappia olisi pitänyt vissiin painaa siinä... Siinä kohtaa, kun sitä ehdotettiin, että paina menu-nappia. Kyseessä on yleensä tullut automaattisesta. Nyt onkaan hyvä aika tupla-checkata meidän junktiodit, niin se on heittänyt automaattisesti sinne. Sinne. Junktion menu. Clouds, I don't know how to stop this. Try it. En minäkään tiedä. It's not a normal time bomb. Oh no, Iris. Sing. That's right, you'll have a hard time disarming that one. It will blow the second time a stupid jerk touches it. Emme tämän kuulokin kanssa nyt. Kuulun perkele. Se kuuluu. Please, stop it. Ha ha ha. Only a Shinra executive can set up or disarm the emergency plate release system. Niin ja tosiaan mä kysyin viime kerralla shut your hole. Shut, ei shut. Kysyin viime kerralla, että mitä paha tuossa Shinra, tai mitä paha toi Shinra tekee, että miksi on niin tärkeä tälle avalanselle, että se estää niiden aikeet ja tämmöset näin, niin se on tosiaan siihen vastauskommentti, että se tosiaan liittyy siihen livestreamiin, miten ne yrittää käyttää sitä tai jotain, mä en nyt enää muista kunnolla, mutta se juoni tosiaan tulee ilmeisesti, mitä pidemmällä tätä pelaa, että mikä on livestream ja miksi sen olemassaolo on niin tärkeää ja miksi Shinra ei saa käyttää sitä tai mitä ne ikinä sille tekeekään. Joo. I wouldn't try that. You just might make me injure our special guest. Kivasti minuutin ammut sitä ja nyt taas sitä just lopettaa, että hups, mä taidan osua, tai saatan osua Aerikseen. Sulla on huono sihti. Oh, you know each other. How nice you could see each other one last time. You should thank me. What are you gonna do with Iris? Tai Iris. Tykkään sanoa nuo nimet suomalaisista. I haven't decided. Our orders were to find and catch the last remaining ancient. It's taken us a long time, but now I can finally report this to the president. Tifa, don't worry. She's alright. Tuli muuten mieleen. Iris. Hurry and get out. Että. Jos sitä pelastetaan tietokoneen versiolla, niin Niin tähän pystyy saamaan tuon... niinku, no pystyis niinku vaikka jotenkin pelaamaan näillä, miten sanois. Mun kaverilla on tosiaan tää tietokoneelle, jota on semmosia modeja, että tähän pystyy samaan vaikka niinku näille hahmolle näkymään sormet, tai että nää päähahmot on niinku tommosia, niinku, semmoset mitkä ne on taistelussa, niin ne on tässä pelissä niinku tossa, niinku niissä taistelussa. Esimerkiksi nytten Cloudilla näkyy selässä miekkä, se on sen näköinen, mikä se on niissä taisteluissa.
Se on ihan jees. Tuo mulla on tosiaan tää Pleikka... PlayStation... niin Pleikalle, tää 7, niin... Entäs se modi mudaamaan. Ja tosiaan toi tuli mieleen tosiaan siitä, kun mä kuuntelen näitä musiikkia, niin niitä musiikkiakin pystyy vaihtamaan. Pystyy laittamaan näitä parempi laatuiset versiot tai pistämään vaikka ihan omaa musiikkiakin. Tai nämä käsittäisin, että pystyy laittamaan omaa musiikkia tähän peliin. Vaikka tässä kohtaa niin kun se olisi vaikka Lady Gaga Poker Face. Vaikkapa. Mutta joo, jatketaan. Ha ha ha. Well, it should be starting right about now. I think you can escape in time. Time? Koska henkilö ei ole niin monotominen kieli kuin suomia. Täytyy korostaa lauseita. Tai sanoja. Haluan pois täältä. No. Haluatko aktata sen kanssa? Et halua. Once that play starts coming down, it will be too late. We gotta hurry. Hurry, mitä? Mä puhun sille vitun partille. Okei. Okay. Yo, we can use this wire to get out. Oltais kyllä pystyy juoksemaan alaskin. Ja Claudia on sen verran kova jätkä, että se olisi pystynyt hyppäämäänkin alas. Wee! Hii! On tuo hauska noin. Scriptatut eventit. Activate event on this moment. Taitaa vastaava. Sinne ei oikeastaan ollut kiire. Ois pystynyt pyörimään vaikka monta tuntia. Toisaalta sitten näissä Fikerissahan joskus on tosin kyllä aikaraja, että tossa olisi voinut vaikka hyvinkin olla 10 sekuntia aikaa ja sitten olisi sanonut kaboom. Oliko toi presidentti? En mä muista. Tää on teksturibukia siellä oikealla alhaalla. Ollaan leikkipuistossa taas. Tai taas ja taas. Ollaan me täällä kerran oltu. Oi, kaikki on paskana. Ja saa surullinen musiikki soi. Maaliin! Beaks! Wedge! Jesse! God damn! Damn! What the hell's it all for? Noniin, Marlene, Wedge, Beaks ja... Kuka se nyt olikaan se? Jesse, niin. On kaikki kuollut. Arg! Ei vittu näin aamussa alkaa huutama. Kovin lujaa ainakaan. Hei, Barrett. Barrett! Noniin, valmistetukaa tähän. Arg! Noniin. Hei. Barrett, stop. Please stop, Barrett. Joo. Para, nyt olet hiljaa. Arg. Ratatatatatata. Tuhlatko tees turhan? God damn. Turullista. Maaliin. Vaikka tässä ei kyllä koskaan tässä kuole kukaan. Jännää sinänsä. Barrett. Joku Barrett. Marlene is... I think Marlene is safe.
Huh? Right before they took Ares, she said, "Don't worry, she's all right." She was probably talking about Marlene. Right? Well, really? But Biggs, Wedge, Zessie, all three of them were in the pillar. Think I don't know that. But we all of us fought together. I don't wanna think of them as dead. And the other people in Sector 7. And this is all screwed up. They destroyed an entire village just to get us. They destroyed an entire village just to get to us. They killed so many people. I was saying it's our fault. Because Avalanche was here. Innocent people lost their lives because of us. No. No, Tifa. That ain't it. Hell no. It ain't us. It's the damn Shinra. It's never been nobody but the Shinra. They are evil and destroying our planet just to build their power and line their own damn pockets with gold. Exosita. Mikähän se oli? Oliko se Jen... Zeneja? Oliko se Jen? Ei se ollut Jenny. Se oli se... lähellä Jeniä. Olisiko se ollut Jenny? En mä muista. Se rahayksikkö. Tai Faikkereiden tää yleinen rahayksikkö, mitä ne käytti, niin... Olisiko se ollut Jenny? En mä muista. We don't get rid of them. They are gonna kill this planet. Our fight ain't never gonna be over until we get rid of them. I don't know. What don't you know? You don't believe me? It's not that. I'm not sure about me. My feelings by me feelings. And what about you? Yo. Where's he think he's going? Oh, Ares. Oh yeah, that girl. What's up with her? I don't really know, but she's the one I left Marlene with. Damn, Marlene! Tifa, there ain't no turning back now. There ain't no turning back now, yo. Vihdoin päästään liikkumaan. Cloud. Take me to Marlene. En mä tiedä missä se on. You are going to help Ares. Ares, perikele. Yeah. But before that, there's something I want to know. What's that? That. It's about the ancients. Mitä on ancientit? Tää on varmaan liian pitkä aika, kun mä oon pelannut tätä taas viimeksi. Okei, ancientit taas tullut kyllä viime kerrallakin vastaan, kun mä silloinkaan muistin, mitä ne oli. Mä oon toisessa kerralla kerrottu, mitä ne ancientit on. No ihan sama. In my way, vines, mä en tiedä, miten tuo lausta. Cause the blood of the ancients. I am one of the rightful heirs to this planet. Sephiroth. Are you alright? Pull it together, man. Pull it together, man. Joo, uskon kyllä. Älkö tätä, joo tätä katsottu, pääsin tuonne ylös. Sinäkin mä olin ihan
törkeen pitkään jumissa taas. Sen takia, koska tuona tää enemmänkin grafiikkapukilta, kuin että siitä pääsi liikkumaan mihinkä. Taas noita taloja suoraan. Mikä se nyt olikaan Warcraft 3. Ihan saman näköinen talo. Saman värinen kuin vielä. Tässä on kun PC3 on kyllä koskaan oikeastaan pelannut. Mutta. Mä tääkö. Bajuuksessa on semmonen yhdessä pelimodissa on semmonen torni kun tota... Tai siis no torni, että... I think it's just you, okei. Okay. Se näyttää ihan tuolta. Sama värinen ja kaikkee. En muista sen nimeä, mutta... Kuitenkin. Täältä jos nyt haluat vaan mennä siihen. Kiitos. Joka mun pitää muuten edes mennä. Joka mä vaikka sillä Areksen kämpillä. Tää save kuitenkin nopeesti. Voisitko pelon tätä jo tunne, joten... Voitais pistää tässä kohtaa jo poikki. Ei päästy vieläkään maailmankartalle, mutta... Aikoin tää tunnisetti teille riitä. Pikkusen aina kerralla. Oliko tää nyt oikea paikka? Taisi tää olla. Elikkä joo, jatketaan ensi kerralla. Ei varmaan pidetä ihan yhtä pitkää taukoa kuin viimeksi, joten ihan parin päivän päässä varmaan jatketaan lisää, niin saadaan tämä peli jossain vaiheessa sinne maailman kartalle. Elikkä joo, ensi kertaan.